Mutta nyt mennään eteenpäin. Ja vähän tätä uudempaa kirkkohistoriaa nyt. Eli me osaamme jotenkin hahmottaa sen vielä tässä meidän omassa kirkkomme 2000-vuotisessa historiassa, että meillä on nämä perinteiset roomalaiskatolinen, meillä on ortodoksinen kirkko, meillä on luterilainen, meillä on anglikaaninen kirkko ja meillä on reformoitu kirkko. Mutta sitten kun tullaan tälle uudemmalle puolelle, niin miten kaikki on täällä oikeastaan tapahtunut? Ja voisi sanoa näin, että 1700- ja 1800-luvulla Jumalan työt alkoi näkyä semmoisissa ilmiöissä, joita me haluamme kutsua herätyksiksi. Ja erityisesti Yhdysvalloissa syntyi tämmöisiä vahvoja hengellisiä herätyksiä. Mä palaan tähän amerikkalaiseen kristillisyyteen vahvemmin, kun mä puhun teille mormoneista ja Jehovista, koska siellä on tiettyjä semmoisia taustoja, jotka selittää jossain määrin, mistä näiden liikkeiden synnyssä erityisesti on ollut kysymys. Mutta yksi keskeinen semmoinen uusi startti oli 1900-luvun alussa, siis noin 100 vuotta sitten, niin oli ollut tämmöisiä uusia herätysliikkeitä, jotka olivat syntyneet paikallisten Amerikassa tapahtuneiden herätysten jälkeen. Ja yksi ilmiö, joka tähän alkoi liittyä, oli se, että se on aika yllättävää, että jos katsotte kirkon historiaa ja arvioitte sitä tämän päivän suomalaisesta todellisuudesta käsin, jossa puhutaan karismaattisuudesta, pyhän hengen työstä, niin sen tyyppisiä ilmiöitä kuin nyt ilmenee, niin ei kirkon historiassa näiden isojen kirkkojen elämässä, niin kuin ei siellä puhuta semmoisista armolahjojen käyttämisestä ja tämän tyyppisestä siinä määrin, kuin mitä on nyt sitten tapahtunut erityisesti viimeisen 100-200 vuoden aikana. Ja erityisesti se, että jotkut julistajat ja saarnamiehet alkoivat puhua pyhän hengen työstä, armolahjoista, ja ei ainoastaan puhua niistä, vaan että alettiin myöskin käyttää näitä armolahjoja. Tuli kielillä puhumista, tuli puhetta pyhän hengen täyteydestä ja näitä tämmöisiä sairaiden puolesta rukoilemista ja näin. Yksi näistä semmoisista, joka jäi sitten historiaan, niin oli Los Angelesissa, oli tämmöinen syrjäkatu, Azusa-katu, joka jäi sitten historiaan, tämä kadun nimi, sen tähden, että siellä pidettiin semmoisessa vanhassa rakennuksessa tämmöisiä, se oli nimenomaan tämän afroamerikkalaisen joukon kokouksia, ja siellä oli entisen orjan poika, tämmöinen William Seymour, joka johti, hän oli toisesta silmästänsä sokea, ja hän oli muutamassa tilaisuudessa käynyt eri puolilla Amerikkaa, jossa oli muutamia tämmöisiä opettajia, jotka opetti ihan uudella tavalla hengellisistä asioista. Ja täällä Azusa-kadulla puhkesi tämmöinen voimakas pyhän hengen toiminnan niin kuin ilmiöt, manifestaatiot, niin kuin sanotaan, alkoi ilmestyä. Ja syntyi tämä niin sanottu karismaattisuuden ensimmäinen aalto, joka synnytti helluntailaisuuden. Se, mistä eilen puhuttiin, muun muassa tämä Assemblies of God, joka on hyvin keskeinen tulos sitten näistä karismaattisista ilmiöistä. Nyt tässä vaiheessa haluan vielä sanoa sen, että kun me puhutaan amerikkalaisesta kristillisyydestä, niin meidän on hyvä muistaa, että kun puhutaan karismaattisuudesta ja helluntalaisuudesta, niin meillä Suomessa tehdään usein semmoinen niin kuin yhdistelmä, että kaikki niin sanotut vapaat suunnat, joihin kuuluvat muun muassa baptistit ja metodistit, edustavat tietyllä tavalla näitä niin sanottuja
karismaattisia tai tämmöisiä helluntalaisia tai uushelluntalaisia liikkeitä. Mutta meidän on selkeästi nähtävä, että esimerkiksi Yhdysvalloissa baptismi ja metodismi eivät ole lainkaan olleet mitään karismaattisia liikkeitä. Baptisteissa, esimerkiksi nämä etelän baptistit, niin suhtautuvat hyvinkin kriittisesti jopa kielillä puhumiseen. Samaten metodismihan on semmoinen joka on nimensäkin mukaan. Sehän on syntynyt John Wesleyn työn tuloksena Englannissa, niin metodismikaan ei ole mikään semmoinen, niin kuin, että se olisi selkeästi joku semmoinen karismaattinen kirkkokunta. Se on meidän näkökulmastamme kuuluu näihin vapaisiin kirkkokuntiin, vapaisiin suuntiin, joista me ajattelemme, että ne on niitä uudempia suuntia. Mutta metodismikin alkaa olla jo tosi vanha, että muutaman 100 vuoden historia silläkin on. Eli nyt kun puhutaan tästä karismaattisuudesta, niin nimenomaan helluntalaisuus oli se, jonka puitteissa tämä ensimmäinen karismaattisuuden aalto syntyi. Sen juuret, taas tämän Seymourin ja muun toiminnan juuret, olivat 1900-luvun alun Walesin herätyksessä. Walesissa oli erittäin voimakkaat herätykset 1904-1905. Arvioidaan sen ajan väkiluvussa noin 100 000 ihmisen tulleen uskoon näissä Walesin herätyksissä, jotka vieläkin Englannissa totta kai vaikuttavat. Ja tähän kuului siis nämä ilmiöt, pyhän hengen manifestaatiot, armolahjat, ja tuli profeetian henki ja hyvin vahvasti niin kuin nämä uudet ilmiöt alkoivat vaikuttaa, ja myös niin, että se aiheutti hämmennystä, totta kai, hyvin voimakkaita tämmöisiä puolesta ja vastaan ilmiöitä alkoi esiintyä. Suomeen helluntalaisuus tuli yllättävän varhain, jos ajatellaan, että elettiin viime vuosisadan alkuun, niin 1910 tämmöinen norjalainen Thomas Barrat on käynyt täällä Suomessa, ja helluntalaisuus on saanut täällä jo silloin syntynsä. Meillä on helluntalaisuudellakin alkaa olla siis 100 vuoden historia, että se ei ole sekään enää mikään uusi liike edes Suomessa. Suomessa on tällä hetkellä joidenkin tietojen mukaan noin virallisesti kirjattuja 45 000, runsaat 45 000 helluntalaista. Ja vuonna 2002 perustettiin Suomen helluntai-kirkko, joka on kirkkokunta. Helluntai-seurakunnathan ovat noin viralliselta rakenteeltaan hyvin pitkälti yhdistyksiä, eikä niillä ole minkäännäköistä keskusjohtoa ollut. Ja vielä tällä hetkelläkin helluntai-liikkeessä Suomessa se enemmistö ei kuulu tähän Suomen helluntai-kirkkoon. Siihen seurakunta itse päättää, liittyykö se siihen vai ei. Ja vähin erin siihen ollaan sitten liitytty ja aika sitten näyttää, että minkälaiseksi tämä muotoutuu. Tämä on minusta hyvä esimerkki siitä semmoisesta, meidän silmiemme edessä me näemme, että mitä tämmöiselle herätykselle tietyllä tavalla tapahtuu ja ehkä myöskin pitää tapahtua. Se, että Suomeen syntyi helluntai-kirkko, niin mun oma näkemykseni on se, että se on luonnollinen seuraus siitä, että tulee ensimmäisen, toisen ja kolmannenkin polven helluntalaisia. Että ei ole enää se ensimmäinen sukupolvi, joka on niin kuin innostuneena vietetään homma eteenpäin. Mitä tehdään lapsillemme, vanhuksillemme ja niin edelleen. Ja muutenkin tämä toiminta alkaa järjestäytyä. Ja sen tähden niin kuin, he ovat myöskin päätyneet sitten tähän ratkaisuun. Mutta sitten tulee tämä uuskarismaattisuus. Mä en tiedä, kuinka moni teistä sitten jo muistaa näitä aikoja. Mulla on itselläni kirjahyllyssäni tämä Dennis J. Bennettin kirja Aamulla kello 9. Ristivoitto sen julkaisi aikoinaan, muistaakseni 70-luvulla se taisi tulla Suomeen. Ja tämä oli semmoinen uusi sysäys
meidänkin tietoisuuteemme siitä, että se helluntalaisuus, joka oli elänyt sotien jälkeisen elämän, niin alkoi saada uutta, niin kuin sanotaan, boostia, työntöä. Ja tässä vaiheessa, kun tämä toinen aalto tuli kuvioihin mukaan, niin tässä vaiheessa katolinen kirkko ja katolisen kirkon piirissä ilmenneet karismaattiset ilmiöt alkoi tulla tutuiksi. Tässä vaiheessa karismaattisuus alkoi levitä vanhoihin kirkkoihin. Ja tämä Dennis E. Bennett kertoo siinä kirjassansa oman tarinansa. Hän on itse ollut tavallinen rivi-helluntalainen, jonka jälkeen niin kuin hänen seurakunnassansa alkoi aamulla kello 9 jossakin tilanteessa yhtäkkiä Jumalan niin kuin pyhän hengen nämä, niin kuin sanotaan, manifestaatiot alkoi taas toteutua ja tapahtua, ja he joutuivat hämmennyksiin, ja he alkoivat selvittää ja kysellä, ja siitä alkoi varsinkin Yhdysvalloissa se niin sanottu toinen aalto. Sen seurauksena alkoi sitten jo 1970-luvulla ensimmäisiä oireita ilmetä siitä, että syntyi riippumattomia seurakuntia. Alkoi tulla niitä yhteisöjä, jotka olivat kokeneet voimakkaita tämmöisiä hengellisiä, karismaattisia kokemuksia, mutta jotka eivät enää tapahtuneet niiden vanhojen, eivät edes niin kuin helluntalaisten seurakuntien sisällä. Ei baptistien, ei metodistien, vaan alkoi tulla näitä uusia selkeitä. Ja yksi näistä kaikkein voimakkaimmista ja vieläkin yksi kaikkein vahvimmista on tämmöinen Vineyard Christian Fellowship, joka syntyi tämmöiseksi niin kuin sateenkaareksi, jonka alle monet seurakunnat sitten asettuivat. Ja sen keskeinen hahmo oli mies, joka on Suomessakin joskus aikoinaan vieraili, John Wimber, tämmöinen oikein iso, hirveä murikka. No, muistaakseni jo siihen aikaan Wimberilläkin taisi olla tatuointeja. Se tuli jostakin ihan tuolta maailmasta. Ja hän oli kveekareita. Kveekariseurakunnassa itse ollut ensin jäsenenä. Ja hän toi mukanansa ja hänen kauttansa, kun hän liittyi tämmöiseen pieneen Vineyard-seurakuntaan, ja siellä alkoi ilmetä näitä pyhän hengen lahjoja, ja hän lähti siihen mukaan, ja sieltä tapahtui aika voimakkaitakin ilmiöitä sitten. Niin hän loi tämmöisen käsitteen kuin power evangelism, ja se pohjaidea on siis se, että mä muistan aina, kun Olli Valtonen joskus sen kertoi, mitä se tarkoittaa, kun hän sitten oli Wimberiä ollut kuuntelemassa, niin Olli oikein se esitti sillä, että se ajatus on se, että Jumalan valtakunta, niin kuin se on tässä ja nyt. Tämä on niin kuin se pointti, että se tulee tähän olemaan läsnä olevaksi, ja Jumalan voima tulee tähän, ja sitä kautta niin kuin Jumalan evankeliumi sitten leviää ja kulkee eteenpäin. Tämän Wimberin sellainen hyvä ystävä oli Peter Wagner, joka on tämmöisen kirkon, Wagnerhan on tunnettu nimenomaan tämmöisenä tutkijana, joka on tutkinut herätysten historiaa ja kirkon kasvua, Church Growth Movement, jota Dawn muun muassa on sellainen liike, joka edelleen tutkii kirkon kasvua. Ja Peter Wagner on tämän liikkeen ja tämän tutkimisen yksi semmoisia isiä, niin hän alkoi sitten artikkeleissansa ja myös julkaisemissaan kirjoissa käyttää tätä nimeä kolmas aalto. Ja se lähti nimenomaan tästä Wimberin toiminnasta. Suomessa The Vineyard, niin voisiko sanoa se semmoinen hengellinen pointti ja viesti, niin se tuli jo tässä hengen uudistuskirkossamme toiminnassa 80-luvulla. Kansan Raamattuseurahan oli siinä sillä tavalla alkuvuosina keskeisesti mukana, että muun muassa Mikkelin kokouksissa ja muussa tämmöisessä, niin me KRS julkaisi aina nämä äänitteet. Sen mä muistan, meillä oli isot rivit, semmoisia sinisiä kasetteja, missä oli hengen uudistus kirkossamme, ja pidettiin seminaareja, ja siihen liittyy, mä muistan aina semmoinen hieno episodi, joka kertoi siitä, että mitä se sai aikaan
ihmisten elämässä, kun luterilaisen kirkon ihmiset uudistuivat hengellisesti. Tämmöinen pieni anekdootti, kun me oltiin Mikkelissä, se oli 81 muistaakseni. Seppo Löytty oli silloin tuomiorovastina ja Seppo avasi Mikkelin kirkon ja seurakunnan tilat tämmöisille kokouksille. Niin sitä ennen, edellisen viikon kotimaassa oli tämmöinen nekrologi Matti Pitkäsestä, joka oli kuollut. Ja meidän kirkossamme siihen aikaan vaikutti 2 Matti Pitkästä. Toinen oli tämä Orpokoti Pitkänen, joka oli tuon Orpokodin tuonne Ristiinaan perustanut. Ja sitten oli nuorten keskuksen johtaja Matti E. Pitkänen. Se oli muistaakseni yksi Matti A. sitten tuo toinen. Ja Kotimaa julkaisi Matti A. Pitkäsen nekrologin, mutta oli pistänyt Matti E. Pitkäsen kuvan siihen. Ja sitten me mentiin Mikkeliin pitämään, oli tämä iso seminaari siellä ja Matti E. Pitkänen oli kokouksissa mukana. Ja se oli Matti E. Pitkäselle hyvin sellainen vahva kokemus. Muista vielä, kun hän sitä kertoi, että Jumala häntä kosketti siinä kokouksessa. Hän piti päätöksessä sitten sun pienen todistuspuheen ja sanoi, että kun hänkin on tämä hengellistä elämää hyvin välillä sillai nöyrästi ja hiljaisestikin kulkee, mutta Jumala on häntä nyt uudistanut, että kun te ystävät menette nyt sinne Helsinkiin, niin kertokaa sinne kotimaahan, että Matti E. Pitkänen on taas elossa, että taas henki kulkee ja seuraavalla viikolla sitten korjattiin tämä tieto. Ja täällä kävi vieraita näistä Vineyard-seurakunnista. Meillä on Suomessa myöskin ihan olemassa oleva Vineyard-seurakunta, olemassa 1997 Kai Talvio, jonka ehkä jotkut muistattekin ja tiedätte, hän on tämän seurakunnan johtajana ollut. Ja Vineyard on täällä Vivamossa pitänyt joskus, ihan tässä viime vuoden aikana heillä oli täällä joku oman seurakunnan pieni seminaari. Mutta tämä on siis nyt tässä uuskarismaattisuudessa myöskin Suomessakin vain tämmöinen pieni osa. Ja yksi semmoinen, jonka mä löysin, kun mä vähän yritin selvittää, että missä mielessä tämä uuskarismaattisuus sitten eroaa perinteisestä, jos voisi sanoa, mitä siihen on tullut uutta ja mitä painotuksia, niin tämmöisen löysin, joka ilmeni useammassakin lähteessä, tämä ajatus, että armolahjat ovat tärkeitä, mutta vielä tärkeämpi on tämmöinen voitelu. Siis voiteluhan on sana, jota on vapaassa kristillisyydessä käytetty paljon. Ja sitä on käytetty hyvin monessa mielessä. Julistajat julistavat voitelussa. Ja silloin se tarkoittaa joskus sitä, että ihminen on sielullisestikin aikamoisessa vauhdissa. Että onko se ihan pyhän hengen työtä vai ei, Herra sen tietää. Mutta että silloin kun se on vahvimmillaan ja oikeammillaan, niin se on juuri sitä, että Jumala ikään kuin Pyhä Henki ottaa tämmöisen julistajan hyvin vahvasti käyttöönsä. Ja armolahjat eivät, siis tässä ei ole kysymys siitä, että armolahjoja ikään kuin käytetään, että mä elän kristityn elämästä, mä käytän armolahjoja tällä tavalla niin kuin vähän tossa ja tossa vaan että mä ikään kuin elän siinä pyhän hengen kasteen ja hengessä mun koko elämäni on siinä vahvasti. Ja tämä, jonka olen nyt löytänyt myöskin kuullut nuorten hengellisten johtajien puheissa hyvin paljon, on se, että armolahjojen lisäksi on tuotu vahvasti esille, kun tänä päivänä puhutaan paljon hengellisestä johtamisesta, niin puhutaan näistä viisinkertaisista palvelun viroista, jotka on siellä Efesolaiskirjan 4. luvussa mainittu. Apostoli, profeetta, evankelista, pastori ja opettaja. Ja tästä on julkaistu kirjojakin ja suomeksikin ja tämmöisiä, jossa niin kuin sanoit, erityisesti nuorempi sukupolvi on omistanut aika paljon tätä ja vähän tiettyä sävyä jopa keskenänsäkin jakaa toisillensa, että kuka meistä on nyt profeetta ja kuka meistä on evankelista. Se on tietysti meille vanhemman sukupolven kristityille vähän semmoista
me emme ehkä ole niin hirveän rohkeita omistamaan itsessämme semmoisia, että varsinkin tämmöisiä ihan niin kuin tämän tyyppisiä virkoja kuin apostolia ja muuta, koska meillä on ollut se käsitys, että apostolit elivät silloin. Mutta nyt sanoisin, että amerikkalaisessa uuskarismaattisuudessa esimerkiksi apostolin virka on hyvin usein käytetty nimitys. Mä luen joitakin siellä ilmestyviä lehtiä, kun on konferensseja, niin siellä puhuu apostoli se ja se. Siellä on paljon piispojakin kyllä, mutta että apostolin käsite on otettu uudelleen käyttöön ja itse olen tämmöisen käsitteen kohdalla hyvin varovainen, koska mä olen ymmärtänyt, että apostolit olivat sitä aikaa siellä. Apostolin yksi määritelmä, jonka olen joskus aikoinaan lukenut, on se, että apostoleja olivat ne, jotka olivat nähneet Kristuksen ylösnouseena. Ja tämän tähden Paavali esimerkiksi rohkeni sanoa, että minä, joka olen apostoleista halvin, niin hän käytti itsestänsä tätä nimitystä, koska hän sanoo 1 Kor 15, kun hän puhuu siitä ylösnousemuksen jälkeen, että kenelle Kristus ilmestyi, niin hän on ilmestynyt minullekin. Ja muistatte, että hän nimenomaan ilmestyi Damaskuksen tiellä. Ja sen tähden hän rohkeni käyttää itsestänsä tätä apostolin nimitystä, että mun oman teologiani mukaan olen hyvin varovainen siitä, että me nyt käyttäisimme kovin vahvasti näitä apostolin nimityksiä. Ajattelen ehkä niin, että kun Paavali sen kirjoitti siellä Efesolaiskirjeen 4. luvussa, niin hän kirjoitti sen silloin, kun apostoleita vielä oli olemassa. 4.11. Hän antoi seurakunnalle sekä apostolit että profeetat ja evankeliumin julistajat sekä paimenet että opettajat, varustaakseen kaikki seurakunnan jäsenet palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja itse näen, että Paavali voi sen sanoa, koska siihen aikaan oli apostoleja. En tiedä, mitä mieltä te olette, mutta itselleni se on vähän tämmöinen kysymys. Sitten se, mikä uuskarismaattisuudessa on voimistunut, tämä uusi käsite, hengellinen sodankäynti. Tätä käsitettä on joskus aikaisemminkin käytetty, mutta tämä on tämän päivän kielenkäytössä aika paljon voimistunut. Meillä tuolla meidän Vivamun kirjakaupassa muun muassa myydään paksua kirjaa, jonka nimi on Jalo Soturi, joka kuvaa, joka on nuoren polven turkulainen kaveri, joka on sen kirjoittanut, ja tämän nuoren polven kristillisiä vaikuttajia. Sitten yksi, joka on tullut, tämä ei ole ihan puhtaasti, voisi sanoa, että ihan uuskarismaattisuuteen liittyvä, mutta sen ohella on tullut entistä voimakkaammin, koska uuskarismaattisuus on syntynyt meidän aikaamme, jossa perinteiset kirkkokunnat ovat vaikeuksissa sen tähden, että ihmiset eivät tahdo löytää sitä yhteyttä enää seurakuntiin. Niin sen mukana on tullut tämmöinen seurakuntamalli, jossa onko se soluseurakunta, onko se pienryhmiä, mitä tahansa, jossa seurakunta jaetaan tämmöisiin pieniin yksiköihin. Tämä on totta, ei tämä ole pelkkä karismaattisten seurakuntien oivallus. Tätä löytyy muualtakin, mutta se on ehkä tässä opetuksessa tullut vahvasti esille. Se liittyy osaltaan myöskin siihen, kun kerroin tuossa aikaisemmin, että eivät nämä uudet ryhmät ja asetelmat enää ikään kuin noudata perinteisten kirkkokuntien rajoja. Niin silloin tämmöinen seurakunta, joka kokoontuu kodeissa. Tämä osittain tietysti kolmannessa aallossa liittyy siihen, että Vineyardissa ja nimenomaan Wimberin elämässä tämä oli se, joka tuli vahvasti mukana. Ja tässä puhuinkin jo tästä, että hengellinen elämä läpäisee kaiken elämässä. Ja tämä on suomalaisessa kristillisyydessä, luterilaisuuden hapattamassa kristillisyydessä semmoinen, jonka on pakko vähän niin kuin löytää semmoisia malleja ja sopeutua, koska luterilainen opetus 2 regimentistä on ollut niin hirveän selkeä, että on hengellinen regimentti ja on maallinen regimentti. Ja näitä ei saa sekoittaa keskenänsä.
Ja tämä on vaikuttanut siihen, että mä muistan esimerkiksi, kun Suomessa aikoinaan Suomen kristillinen liitto teki tuloansa poliittiseen kenttään, niin sehän sai paljon vastustusta nimenomaan perinteisten luterilaisten suuntien taholta juuri siinä, että nyt menee puurot ja vellit sekaisin, että kristillisyyttä ei voida tuoda, uskovaisuutta ei voida tuoda politiikkaan. Nyt kun aika on osoittanut sen, että muissakin puolueissa on ihmisiä, jotka selkeästi julistautuvat tunnustaviksi kristityiksi, niin sitä onkin ollut vähän vaikeampi nyt sitten selittää, että voiko ne olla siellä politiikassa, jos nämä ei voi olla. Ja tästä on aika lailla viime vuosina sitten oltu paljon enemmän hiljaa, ja osittain varmaan sen tähden, että on nähty, että ne, jotka ovat selkeästi kristittyjä, voivat toimia politiikassa politiikankin tekemisessä ihan viisaasti ja oikeasti. Mutta että tämä ajatus, että hengellinen ihmisen elämä Jumalan yhteydessä on kokonaisvaltainen elämä, niin tämä on erityisesti tämän karismaattisen puolen kautta tullut vahvemmin tähän, koska esimerkiksi vanhoissa kirkkokunnissa, jos puhun esimerkiksi helluntalaisuudesta, niin muistan vielä sen ajan, kun esimerkiksi helluntai-seurakunnissa opetettiin esimerkiksi asepalvelun suhteen sitä, että helluntalaiset eivät mene asepalvelukseen, joka oli tietyllä tavalla viesti tästä regimenttiopista. Että maallinen on maallinen ja meillä on tämmöinen näkemys ja me ei osallistuta siihen. Siellä tehtiin se ero, nyt sekin ero on jossain määrin vähän hämärtynyt. Tästä uusi karismaattisuudesta, jos näin voisi sanoa. Nämä 3 aaltoa on ihan tämän hetken tutkimusmaailmassa selkeästi hyväksyttyjä, että näistä puhutaan ja näitä käytetään. Sitten halusin ottaa tähän nyt semmoisen yhden piirteen, josta Suomessakin jonkun verran puhutaan, mutta mitä se on? Mitä on menestysteologia? Meillä puhutaan paljon siitä, että se on sitä menestysteologiaa. No mitä se on? Ja täytyy sanoa, että kun yritetään tätä selvittää, niin olisi ehkä parempi, jos ei tietäisi kaikesta. Siis ajattelisi vaan, että se on jotakin, joka on jossakin. Mutta sillä ilmeisesti on yllättävän iso vaikutus. Ja erityisesti täällä amerikkalaisella maaperällä, mutta se on levittäytynyt hyvin voimallisesti sen kristillisyyden kautta muualle maailmaan. Ja sen lieveilmiöt ovat semmoisia, johon on joka tapauksessa semmoista meidän jotenkin tai meidän on ainakin nähtävä ja ymmärrettävä, missä mahdollisesti voisi kulkea raja oikean kristillisyyden ja väärän kristillisyyden välillä. Ja viimeksi tämä menestysteologia tuli esille näissä ihan meidän päivälehdissä, kun meillä muutamissa lehdissä julkaistiin semmoisia juttuja, artikkeleita siitä, että tämä Yhdysvaltain valtava talouskriisi, joka sitten sotki koko tämän maailman, tämä rahoituskriisi, niin yhtenä juurena siihen selitykseksi on tarjottu menestysteologiaa. Ja se kysymys on, että miksi? Ja sitten kun mä luin sen, niin mä haluan tajuta, että veljet, jos se on näin, niin se on kyllä aika karmea. Ja se perustuu siis tähän logiikkaan, että Amerikassa sekä nämä menestysteologian opettajat, että sitten ne, jotka ovat oivaltaneet siinä kun vierellä, miten sitä voidaan käyttää hyväksi, ovat pelanneetkin kenties ja varmasti osin tahtomattaan yhteen. Ja se perustuu siis siihen, että kun menestysteologian iso keskeinen opetus on se, että mä otan niitä kohtia, mutta se on se, että kun sä olet Jumalan lapsi, niin sä saat omistaa kaiken sen, mikä Jumalalla on. Ja riippuu vähän opettajan rohkeudesta, julistajan rohkeudesta, mitä kaikkea siihen kuuluu. Niin siihen kuuluu juuri se, että Herra on luvannut,
kun sä saat omistaa sen saman voiman, joka Kristuksessa on, niin sun ei tarvitse olla sairas, eikä sun tarvitse olla köyhä. Ja ääri-ilmiönä meille kerrotaan näitä esimerkkejä siitä, että sä voit vaan Herralle sanoa, minkä värisen auton sä haluat, niin se sitten järjestyy. Ja niin Herra sua sitten siunaa tässä asiassa. Ja nyt, kun nämä opettajat, jotka ovat opettaneet, mä YouTubessa kävin muutamia tämmöisiä katsomassa, että mä näin, että ne ihan selkeästi puhuu tästä. Ja opettavat, ja käyttäytyminen on siis tänä päivänä alkaa olla jo aika karmeita. Mä oon nähnyt semmoisia filminpätkiä jonkun saarnamiehen kokouksista, jossa kolehtia ei kerätä enää sillä tavalla, että se kerätään johonkin tämmöiseen astiaan. Vaan kolehti kerätään sillä tavalla, että ihmiset vievät rahat ja heittää ne sinne lavalle. Ja sitä katsotaan, kuinka paljon sitä rahaa rupeaa kertymään. Ja sitä on siis se lava aivan täynnä siis. Ja kolehdin kantoon otetaan aikaa reilusti. Ja sitten ylistetään, kun joku tuo $100, niin sitä aivan erityisesti Herra erityisesti siunaa sua. Ja me on Majan kanssa myöskin katsottu yhtä semmoista TV-ohjelmaa, kristillistä kanavaa, jonka opetus tästä on todella niin kuin välillä selkäpiitä karmivaa. Se on se, että saarnaaja sanoo, että kun mä pistin $1,000, niin ei mennyt kuin tämän verran, kun Herra antoi mulle $10,000. Ja se opetus on siis se, että ota hei se riski ja uskalla lähteä tähän peliin mukaan, niin Herra kyllä palkitsee sut. Koska siis tähän ajatteluun kuuluu se, että joka tapauksessa Jumalan lapsi ei voi olla sairas eikä voi olla köyhä. Ja nyt ilmeisesti on niin, että jonkunnäköisiä perusteita sille väitteelle, että Amerikassa on ollut tavallisia, yksinkertaisia, Herraansa uskovia kristittyjä, jotka ovat jollakin tavalla omiksuneet tämän ajattelun niin, että kun lainaa on tarjottu, niin ilman, että edes ymmärretään, mitä tarkoittaa, että se pitää maksaa takaisin, niin siihen on lähdetty. Kun omat rahat eivät ole enää riittäneet, niin pankki on tarjonnut sitten rahoitusta. Ja tämmöiset ihmiset ovat lähteneet tähän peliin mukaan. Ja sitten kun tapahtui tämä romahdus tästä näiden lainojen ja johdannaisten ketjuttamisesta, mikä sitten kaatoi näitä pankkeja, niin on käynyt ilmi, että siellä on paljon tämmöisiä seurakuntia, kerrotaan jopa saarnamiehistä, jotka ovat pankkien kanssa kompuksessa siltä tavalla, että jos teidän seurakunnasta on saatu laina, niin teidän seurakunnalle lahjoitetaan $100, $200, $300 siitä hyvästä, että joku teidän seurakuntanne jäsen ottaa meidän pankista lainaa. Ja jos siihen opetukseen kuuluu tämä, että tämä on yksi tie menestykseen, tartu tähän, niin tämä on kieltämättä melko karmaisevaa ajatella, että jos menestysteologia on johtanut tämmöisiin ilmiöihin, niin sen tähden sitä tulee vahvasti karttaa. Menestysteologian isoisäksi kutsutaan tämmöistä E.W. Kenyonia, joka eli 1867-1948. En käy hänen opetuksiin. Mä otan tuolta mahdollisesti yhden semmoisen kohdan, jossa näette, mitä yhden keskeisen opin kohdalla opetetaan. Sitten meille monille jo ehkä tutumpi nimi on Kenneth E. Hagin, jonka kirjoja paljon julkaistiin Suomessa tuossa 80-luvulla ainakin, joka sitten tosin, jos mä oikein muistan, viimeisinä vuosinansa ei enää allekirjoittanut kaikkea sitä, mitä hän tämän menestysteologiansa innostuksen vaiheessa opetti. Ja sitten näitä lapsia, jotka opettavat tämän menestysteologian mukaan. Meille ehkä kaikkein tunnetun on Benny Hinn, jonka ohjelmia, joka on Suomessakin käynyt. Sitten on nämä Copelandin pariskunta, Kenneth ja Gloria. Joyce Meyer, joka opettaa muistaakseni TV7:llakin vielä jossakin. Randy ja Paula White. Toi et-merkki ei oikein pidä vissin paikkaansa, ne ei ole enää vissinkaan naimisissa. Joel Osteen on yksi näitä tämän hetken kaikkein vahvimpia. Ja David Yonggi Cho, joka on tämän Korean herätyksen yksi keskeisiä vaikuttajia.
he ovat tämän menestysteologian tämmöisiä opettajia. Myöskin mediassa, Amerikassa jotkut kristilliset TV-kanavat ovat siis satojen miljoonien dollarien liiketoimintaa. TBN, Trinity Broadcasting Network, niin on yksi näitä tämmöisiä, jossa tämä Crouchin pariskunta vahvasti vaikuttaa. Sitten monet teistä muistatte tuot Bentleyn ja Lakelandin herätyksen, joka kaatui omaan mahdottomuuteensa noin 2 vuotta sitten. Ja se herätti meillä tavattoman paljon kyselyä. Meidän Suomenkin lehdissä jotkut puolustivat tavattoman voimakkaasti häntä ja jotkut olivat hyvinkin kriittisiä. Ne pätkät, jotka minä YouTubessa olen katsonut, ne on kieltämättä, ne on karmasevaa katsottavaa. Siis uutta, mitä ei ollut aikaisemmin lavalla tapahtunut hengellisessä toiminnassa, oli se, että Todd Bentley potki ihmisiä, kun Jumalan henki siihen kehotti. Ja se alkoi olla jo niin hirvittävää, että ei tämmöinen suomalainen periskristillisyys sitä ymmärrä. Tässä mä haluan sanoa semmoisen asian, että jotkut ilmiöt sinänsä, niin mä oon valmis ymmärtämään ilmiöissä sen, että mä en ole ensimmäinen niin kuin sanomaan, että jos tapahtuu jotakin hirveitä niin kuin isoja tämmöisiä niin kuin outoja ilmiöitä, että ilmiöt sinänsä olisi aina semmoisia, että ne sinänsä kun on outoja, niin ne on torjuttavissa. Me oltiin Majan kanssa, me on kerran oltu Toronton lentokentän seurakunnassa silloin, kun nauruherätys oli 90-luvulla menoissansa. Ja muistan sen illan jälkeen, kun me käveltiin siellä valtavassa isossa hallissa, niin se oli kuin pommin jäljiltä. Se on ihan totta, että ihmiset makoili siellä selällänsä ja osat kikatti aivan siis hirveästi ja siellä oli sitä semmoista. Siellä mä näin ensimmäisen kerran semmoisia ilmiöitä, joita nyt Suomessakin on tullut. Se oli 90-luvun puolivälissä, jossa en ollut aikaisemmin nähnyt, että tämmöisen, mitä voimistelua se on, missä on pallot ja nämä, miksi sitä sanotaan? Ei vaan tämmöistä voimistelua. Rytmisen voimistelun keinoja käytettiin ylistämiseen. Siellä oli nauhoja ja palloja ja siellä heitettiin. Ja siellä oli yksi nurkka, joka oli sitä varten, että siellä sai niin kuin ylistää Jumalaa tämän rytmisen voimistelun välinein ja kaikkea tämmöistä. Ja seurasin sitä, niin mä muistan, kun mä kirjoitin siitä sitten johonkin lehteen sitten kokemusteni jälkeen, niin semmoisen, mä olin Askeroissa muistaakseni silloin vielä, niin mä muistan sen oivalluksen, mikä mulla tapahtui, kun me ajettiin autolla sen Toronton semmoista kehätietä, joka niin kuin kulki siellä Toronton ihan keskustan ympärillä. Ja en ollut tietysti eläessäni tämmöistä tietä vielä kulkenut. Se oli semmoinen moottoritie, jossa oli muistaakseni 7 vai 8 kaistaa yhteen suuntaan. Ja sitten oli toinen puoli, jossa mentiin toiseen suuntaan. Ja silloin mä niin kuin tajusin. Mä sanoin, että ajattelin näin, että jos Jumalan pitää puhua Torontossa, niin ei hän puhu samalla tavalla kuin hän puhuu Siilinjärvellä. Koska siellä riittää 2 kaistaa. Toinen tulee vastaan ja toisessakin suht harvoin autoja menee Nilsiään päin. Ja Nurmekseen vielä vähemmän. Niin totta kai Jumalalle riittää se, että Nilsiassa puhutaan eri tavalla. Torontossa pitää puhua vähän eri tavalla. Ja mä näen se, että Jumalallakin on niinku sellaista tiettyä niinku tilannetajua, että joskus voi olla, että tarvitaan vähän sellaista niinku räväkämpää, että ihmiset niinku heräisi näkemään näitä asioita. Mutta sitten tullaan siihen ytimeen, ja se on siis se, mistä mä puhuin eilen. Että meidän on suostuttava ja rohkeasti nähtävä sitten se, että mitä hedelmiä tulee, koska hedelmistä puu tunnetaan. Ja toinen on se, että meillä on oikeus myöskin arvioida sitä opetusta, mitä sieltä tulee. Ja se opetus on musta se semmoinen keskeinen kysymys. Ja se, mikä tässä menestysteologiassa on ollut, niin kun on se, että näiltä monilta kavereilta sitten joissakin tilanteissa lipsahtelee semmoisia ajatuksia, jotka saa niin kuin
että jos se ilmiö sinänsä jo vähän sävähdyttää, niin jotkut opetukset ovat sitten jo ihan toista luokkaa sen tähden, että niissä puhutaan, menestysteologian opetus on vähän sama kuin New Ageissa joidenkin opettajien kohdalla, että hei, kun Kristus on sinussa, niin sen seurauksena sä itse asiassa olet Kristus. Ja sä saat niin kuin omistaa kaiken sen, mitä hänessä on. Sen tähden et ole sairas, etkä ole köyhä. Ja tähän liittyy nyt sitten osittain nämä megaseurakunnat, jotka ovat osoituksia amerikkalaisessa kulttuurissa muutenkin siitä, että Jumala siunaa. Ja megaseurakunnat on siis semmoisia, se on siis amerikkalaisen mittapuun mukaan, megaseurakunnat on semmoisia, joihin kuuluu siis tuhansia ihmisiä. Tämä megaseurakunta-ajatus on meille Suomessa pikkusen semmoinen, me emme ehkä osaa ihan hahmottaa, kuinka merkittävästä asiasta siinä on kysymys. Sen tähden, että niiden ihmisten sitoutuminen seurakunta Amerikassa on toinen kuin meillä. Klassinen esimerkki on se, että kun meillä kävi 70-luvun puolivälissä Tampereen seurakuntien pappeja tutustumassa Amerikassa tässä elämätapahtuma. Ehkä muistatte jotkut, kun täällä oli se löytyi tapahtuma. Niin ne meni silloin, Tampereella tehtiin semmoinen tässä elämä silloin ennen, kun se oli 81 koko valtakunnassa, niin se oli siinä 70-luvun loppupuolella sitten Tampereella. Ja ne kävi siinä 70-luvun puolivälissä tutustumassa Amerikassa tähän tapahtumaan, miten se oli siellä toteutettu. Ja ne vieraili seurakunnissa. Ja sitten siellä oli näitä Tampereen ihan tavallisia kirkkoherroja. Ja niin amerikkalaiset kysyivät, että paljon teillä on seurakunnassa väkeä. Kaverit sanoivat, no meillä on sellainen 25 000 on meidän seurakunnan jäsenmäärät. Siis 25 000 sulla on siis seurakunnassa väkeä. Joo, meillä on 30 000 on sitten meidän seurakunta. Ne oli aivan siis, ne ei voinut käsittää, että tavallinen suomalainen vaatimaton kirkkoherra, sillä on 30 000 jäsentä sen seurakunnassa. Kun ei Amerikassa näissä huippuseurakunnissakaan, jos on 30 000, niin sehän on valtakunnan kuuluisuus. Hyvänä näköistä sitä haastatellaan. Koska megaseurakunta siellä siis tarkoittaa sitä, että nämä ihmiset sit pitää sen seurakunnan pystyssä. Jos sulla on 10 000 jäsentä sun seurakunnassa Amerikassa, niin sä oot todennäköisesti melkein miljonääri niin kuin saa pappina jo sit siinä. Ne on tämmöisiä valtavia. Et kun puhutaan megaseurakunnista, niin ne ei ole siis semmoisia, joissa on satoja tuhansia. Tuolla on 100 000 jäsentä Koreassa, Soulissa, siinä Jonkitson seurakunnassa. Se on semmoinen. Ja sielläkin mä oon ollut kerran Jumalan palveluksessa, ja se on kieltämättä elämys, koska se on siis semmoinen, siellä tarvitaan järjestysmiehiä. Siellä on siis joka 2 tunnin välein Jumalan palvelukset, ja se tapahtuu sillä tavalla, että siellä on järjestysmiehet, jotka on, sitten kun alkaa lähestyä se aika, että tuo Jumalan palvelus loppuu, niin noista ovista tulee, kun sinne mahtuu 10 000 sinne sisälle, niin tuolta tullaan ulos, ja täältä mennään sitten sisälle, ja se on tietysti kieltä, mutta se on taas oma maailmansa se. Niin nämä megaseurakunnat, niin näiden teologiaan ja tämä menestysteologian ajattelu on hirveän lähellä sillä tavalla toisensa, koska nehän kertovat juuri, että meidän seurakunnassa menestytään. Ja nyt tässä on yksi tämän menestysteologian kaikkein kriittisempiä kohtia, on tämä niin sanottu JDS-oppi. Ja se on siis tarkoittaa sitä, että Jesus died spiritually, eli Jeesus kuoli hengellisesti. Ja mä katson, jos mä löydän, mulla on tossa täällä toi teksti, jos se näkyy tosi vähän huonosti. Niin mä luen, mitä tällä opilla tarkoitetaan. Ja tämä on nyt yksi keskeisiä kohtia, joka on löytynyt kirjallisesti, jossa kerrotaan, kenen tämän. Tämä on sen Kenionin kirjasta, jota pidetään tämän menestysteologian isänä. Siihen liittyy tämmöinen outo ajattelu, että Jeesus riippui ristillä 3 tuntia ennen kuin hänestä tuli syntiemme kantaja. Hänestä tuli syntien kantaja sillä hetkellä, kun Jumala otti meidän syntimme ja laski ne hänen henkensä päälle. Silloin hänen henkensä koki muutoksen ja hän siirtyi hengellisen kuoleman ja saatanan valtaan. Oli välttämätöntä, että hänet samastettiin sen yhteyden kanssa, joka meillä
on saatanaan, niin että hänkin kuoli hengellisesti. Se tapahtui silloin, kun hän huusi, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Nyt hän on meidän syntiemme kirous, nyt hänet on suljettu pois Jumalan läsnäolosta. Tuntikausia hän riippuu siellä ja lopuksi huutaa, se on täytetty ja luovuttaa henkensä. Jeesus ei tällä tarkoita, että hänen sijaiskärsimyksensä olisi täytetty. Huuto tarkoitti sitä, että ihmisenä ja juutalaisena hän oli täyttänyt Mooseksen lain. Kun Jeesus teki tämän, hänen täytyi mennä helvettiin ja maksaa meidän syntisen luontomme rangaistus. Jeesus tuli osalliseksi saatanan luonnosta, kun Jumala pani meidän syntisen luontomme hänen päälleen ristillään. Kärsittyään fyysisen kuoleman hänen henkensä vietiin helvettiin, jossa hänet köytettiin synnin ja sairauden kahleilla ja kaikella saatanan pahuudella. Helvetin demonien kuoro saatanan johdolla lauloi, me olemme voittaneet Jumalan pojan. Sen jälkeen seurasi voitonjuhla kadotuksessa, koska perkele nyt uskoi voittaneensa Jumalan pojan. Ja niin edelleen. Siis tämä ajatus on aika yllättävä, että siis tässä tulee nimittäin se kuva, että saatana on niin kuin tässä se kaikkein voimakkain, ja hänen edessään jopa Kristus sovitettuansa meidän syntimme joutuu vielä ikään kuin antamaan periksi, ja hänet vielä sidotaan. Ja meidän perinteisen kristinuskon näkemys on se, että saatana on kuitenkin sivussa tässä, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Siinä ei saatana ole semmoisessa roolissa tässä näytelmässä, että hänelle annetaan, niin kuin tässä hänelle annetaan tietyllä tavalla niin kuin pääosa. Että silloin vielä Kristuksen kuoleman jälkeenkin hänellä olisi ikään kuin se ote siihen. Ja sitten vasta kun saatana päästään vapaaksi, niin sitten Kristus pääsee nousemaan kuolleista. Ja tässä myöskin erotetaan sitten se Kristuksen, niin kuin mä puhuin siitä, että kuka hän on, että hän on tämmöinen kokonaisuus. Ja tämä oli se, joka on tuonut yllättävää. Ja tätä opetusta tänä päivänä jotkut edelleen näistä menestysteologian ihmisistä opettaa. Eli tämä on aika semmoinen niin kuin karmea opetus, joka siellä on. Sitten tullaan tähän uskovan auktoriteettiin. Ja tämä on juuri se, josta äsken puhuin, että uskovalla on siis auktoriteetti kaikkea kohtaan. Että mä käsken, ja nyt se tapahtuu, ja nyt se tapahtuu. Ja tässä on mun mielestäni niin kuin sillä tavalla väärin ymmärretty tämä kuitenkin, että minä olen vain syntinen ihminen, että Jumalan pyhä henki asuu minussa. Mutta että mä en voi ottaa sitä niin kuin auktoriteettia ja ikään kuin tässä lihassa vaan määrätä, että nyt tapahtuu noin ja nyt tapahtuu näin. Myöskin opetetaan, että uskova ihminen ei voi tehdä syntiä. Tämä on yksi menestysteologian opetuksista. Ja tässä tulee myöhemmin tässä tulee muistaakseni tämmöinen spiritualistinen ihmiskäsitys. Ja se on itse asiassa vähän samanlainen kuin kreikkalainen tämä Platonin käsitys, että sielu on ruumiin vankina. Että mä en ole kokonaisuus, vaan se hengellinen elämä minussa. Se on se hengen elämä, se on se aito elämä. Ja jotkut jopa opettavat, että uskova ihminen, kun se ei voi tehdä syntiä, niin se tarkoittaa sitä, että jos ruumis tekee syntiä, niin se tekee sitä, mutta se uudistusyntynyt henki minussa ei sitä tee. Johannes sanoi, että jos me sanomme, että meillä ei ole syntiä, niin me teemme Jumalan valehtelijaksi. Eli se on musta Raamatun kanta. Ja tässä oli tämä, että uskovan ei tarvitse olla köyhä eikä sairas. Sitten on tämä luova visualisointi, ja tämä oli se, mistä jo mä kerron tämän esimerkin, että esimerkiksi Jonki Cho on opettanut jossakin, että nyt silmät kiinni, ja nyt te niin kuin visualisoitte sen, minkä te haluatte. Oliko se auton väri toi tai talo toi. Ja sitten vaan niin kuin Herra sen teille antaa. Tämä on mielenkiintoinen tämä positiivinen tunnus. Olet sitä, mitä sanot. Mä ensin ihmettelin, että mitä tämä on. Kunnes mä otan tuosta
pienen esimerkin. Lappajärvellä kokoontuu tämmöinen sana- ja ylistysseurakunta. Ja siellä on tämmöinen veli Saarikalle, joka opettaa. Hänellä on tämmöisiä, voitte kuunnella niitä netissä, niitä hänen opetuksiaan. Niin hän käyttää tätä. Hän opettaa tätä. Sinä olet sitä, mitä sinä sanot. Sano, olen rikas. Ja silloin sinä olet sitä, mitä sanot. Eli ota ikään kuin se voima käyttöösi ja sano se, mitä niin kuin tarvitset ja haluat. Ja silloin se on itse asiassa jo sinun. Ja tämä on semmoinen, joka oli mullekin vähän yllätys, että se on niin voimakkaasti. Että tämä opetusta löytyy myöskin täällä Suomessa. Håkan Westergaardin elämän sana, niin monta kertaa kun olen Håkaniakin tavannut ja nähnyt, niin ihan tässä voi rehellisesti sanoa, että minun on vaikea monia näitä kohtia Håkaniin yhdistää hänen opetuksessansa. Mä toivon, että, ja peräti voin sanoa, että uskon näin, että Håkanissa on käynyt vähän sama ilmiö kuin Walter Luoto kertoi jo vuosia sitten tuossa jossakin keskustelussa, silloin kun hän oli helluntailiikkeen keskeisin vaikuttaja, niin hän sanoi, että kun me menemme Suomen helluntalaiset tuonne Eurooppa-konferenssiin, niin ne syyttävät meitä siitä, että te olette niin luterilaisia. Että te olette vähän niin kuin luopunut näistä helluntailaisuuden perusjutusta, että te puhutte uskonvanhurskaudesta vähän samalla tavalla kuin luterilaiset. Ja mä toivon, että tämä sama ilmapiiri olisi Håkanenkin varmaan vähän vaikuttanut täällä Suomessa. Ja jotenkin uskallan nähdä näin, että monet tämmöiset, joita me löydämme näiden äärikavereiden opetuksessa, niin en osaa niitä millään tavalla Håkanen opetuksessa kyllä nähdä enkä ymmärtää, että hän on varmaan hyvin nöyrästi sitä, mitä hän sitten Jumalan palvelijana tahtoo olla. Mutta että se, että me olisimme nyt jollakin tavalla aina niin kuin hereillä sen kanssa, että nyt kun me eletään paaston aikaa, niin yksi semmoinen, se, jonka varmaan Penttikin on jo monet kerrat kuullut, kun mä oon Viomon saarnoja, niin samaa saarnaa pitänyt monet kerrat, mutta siis se viesti, jonka mä haluan usein tuoda, on se, että kun Kristus tuli tänne ja kävi kärsimyksen tien, niin se on myöskin viesti siitä, että Jumala ei tullut tänne maailmaan poistamaan kärsimystä. Hän tuli itsekin sen alle. Hänkin kärsi. Hänkin suostui ristintiehen. Ja Jumalan vastaus kärsimyksen ongelmaan ei ole kärsimyksen poistaminen tästä maailmasta, vaan uudet taivaat ja uusi maa, jonka hän tulee kerran luomaan. Ja siellä ei ole kuolemaa, siellä ei ole kipua, siellä ei ole sairautta, siellä ei ole mitään näistä. Ja sen tähden niin kuin minä en ole sitä vastaan, että kristitty saa elää voittoisaa elämää, jossa Jumalan henki saa johdattaa ihmistä vahvasti lahjojensa kautta eteenpäin. Me saadaan käyttää hänen antamiensa armolahjoja ja meidän tulisi niitä käyttää myöskin omassa kirkossamme paljon rohkeammin. Mutta minun mielestäni se, missä tämä alkaa mennä niin kuin vikaan, on se, että tämmöisistä asioista aletaan tehdä ikään kuin välttämättömyyksiä. Sinun ei tarvitse olla sairas, sä voit olla rikas, koska Jumalan niin kuin evankeliumieita lukiessa Jeesus sanoi jollekin, joka haluaa häntä seurata, hän sanoi, että ihmisen pojalla ei ole mihin päänsä kallistaisi. Siinä on myöskin tämä puoli. Ja me emme saa koskaan niin kuin tätä puolta unohtaa Kristuksessa, emmekä myöskään kristityn vaelluksessa. Joskin joku on sanonut, että tämä on tämä suomalainen kristillisyys tämmöistä tosi nuivaa. Se on varmasti sitä joskus, ja kyllä meidän on joskus tehtävä siitä parannusta, että me ollaan niin hirveän jotenkin vaan maanmatosia. Kyllä me saadaan olla rohkeasti myöskin Jumalan lapsia, mutta me emme saa lähteä sille tielle, jossa näistä asioista tehdään semmoisia, jossa ihmiset ikään kuin yhtäkkiä alkavat elää ihan toisessa elämässä ja maailmassa. Että Jumalan todellisuus onkin sitä, että
ota poika lainaa, anna mennä. Kyllä Herra hoitaa nämä asiat. Ja sitten kun tulee velanmaksun aika, niin sitten ollaan ihmeessä, että mitäs tämän kanssa tehdään. Tai siis ymmärrätte tämän tämmöisen niin kuin valtavan paatoksen niistä seurauksista, että nämä ilman muuta kuuluvat kaikille Kristusta seuraaville. Että minä ainakin kyllä kehotan selkeästi semmoiseen varovaisuuteen ja tarkkaavaisuuteen tämän tyyppisen menestysteologian edessä.